Meillä on tässä CF-moton C-Force 625, joka on tekniikan maailman Mönkijä-vertailussa testivoittaja. Mönkijä-vertailussa todettiin, että 625 hintalaatusuhde on todella hyvä ja mukana tulee tosi paljon vakiovarusteita. Jos sä haet semmoista mönkiä, missä on paljon varusteita, niin 625 on loistava valinta. Esimerkiksi sähkökaasu, joka on paljon herkempi ja huoltovapaampi. Sitten meillä on tuulilasi, joka on todella hyvä varuste varsinkin huonoilla ja kylmillä keleillä. Sitten ohjaustehostin on aina vakiona 625. Sitten meillä on täällä tämmöinen kunnollinen takapenkki, missä on hyvä istua ja se on turvallinen. Sitten CF-moto on panostanut ajoergonomiaan tosi paljon, eli tää on tosi tukeva ajaa. Sitten täällä on elektroninen tasauspyörästön lukko taka-akselille, eli sehän toimii sillä lailla, että silloin kun se on vapautettu, niin se kääntyy tosi hyvin esimerkiksi nurmikolla, ei jätä jälkiä. Ja sitten sen saat napilla lukkoon, jos sä vaadit sitä parasta pitoa. Sitten nykyään on vakiona aina naruvinssi. Ja se on hyvä, se on pehmeä, turvallinen ja se ei mene säikelle samalla lailla kuin teräsvajeri. Ja renkaathan meillä on tässä tämmöiset yleismalliset, eli ne on hyvät maastoon, ne on hyvät maantielle. Ja esimerkiksi tieajossa niin ne ei vatkaa yhtään. Ja sitten onhan täällä tosi hienot alumiinivanteet. Sitten vakiovarusteena on aina peräkäden pistoke ja vetokoukku. Ja tämä vetokoukku on hyvä tässä CF-motossa, että se on tuotu tänne aika pitkälle, niin se on helppo laittaa kärry kiinni. 625 on saatavana pitkänä ja lyhyenä mallina. Molemmat on rekisteröity kahdelle. Värivaihtoehdot on niin, että pitkää saa vihreänä ja harmaana. Ja sitten lyhyttä saa ainoastaan harmaan. Ja kun ostat 625, saat markkinoiden parhaimman takuun 3 vuotta ilman kilometri- tai tuntirajaa.